Hei! Ootko sä valmis kesän tehokkaimpiin, mutta rennon letkeisiin kotitreeneihin? Kesätreenit verkkovalmennus on nyt täällä. Rennot ja selkeät treenirutiinit läpi kesän lisäävät itsevarmuutta ja tuovat vapautta. Sulle jää tehtäväksi vaan klikata treenivideo pyörimään, treenata mukana ja kuitata, kun treeni on tehty. Harjoitukset ovat monipuolisia koko kehon treenejä ja suurin osa treeneistä on ohjattu alusta loppuun. Treenejä on kalenteroitu 3 treeniä viikkoon. Osaan liikkeistä on tarjolla myös helpotetumpia vaihtoehtoja, joten tämä valmennus soveltuu lähes kaikille kuntotasosta riippumatta. Lisäksi pääset hyödyntämään useampaa ekstratreeniä ja vapaaehtoista hyvinvointihaastetta. Kesään kuuluu myös rentous ja aikatauluttomuus arjen keskellä. Tämän vuoksi valmiiksi suunniteltu treeniplääni on rennon kesän A ja O. Treenien lisäksi saat käyttöösi proteiinipitoiset smoothie-reseptit sekä salaatti-inspistä kesäpöytään. Mä oon koko 8 viikon ajan mukana linjoilla ja halutessasi pääset vaihtamaan fiiliksiä chatissa myös muiden ryhmäläisten kanssa. Kaikki tämä tapahtuu näppärästi Step to Fit-sovelluksen sisällä. Mikäli treenit loppuvat liian lyhyen, voit ostaa lisäaikaa sovelluksen verkkokaupasta edulliseen hintaan. Hyppää siis mukaan ja viedään sun kesätreenit uudelle tasolle hyvällä fiiliksellä. Ootko sä mukana?